paljon tunnoista, kun on nähnyt sitten sen jälkeen, kun ikaukset poistettiin. Joo, vettä ikkunan välissä. Sieltä ne on ihan nyt sitten taas. Kuinka huonoja nämä uudet bussit on. Käytännössä uudet bussit on aika lailla kaikki voimaan samaa tasoa kuin laatuissa kuin ikaukset mallit. Niissä on... En tiedä vuotaa, kun nämä katot, mutta ainakin ikkunan välit on täynnä vettä. Tosin tällä hetkellä täällä edes kai sada, niin ainakaan vettä, niin en voi sanoa mitään asiasta. Mutta satella tämän voiman vuotaisi yhtä vaikea katto kuin ikkauksessa. Ainakin tuolla on vettä ikkunan välissä sen myönnä, että on aika selvä, että tämä on ikäisyyslaatua tämä uusi kalusto. Okei, vanhassa vaan pahempi. Ja on ne ikäyksetkin silti pahempia kuin nämä, koska ne on tietyllä tavalla hienoja, vaikka onkin vähän homoja. Mutta siis sen sijaan nämä uudet bussit eivät edes ole mitään hienoja, vaan ne on vaan tällaisia huonolaatuisia omuja, jotka eivät niin kuin kunnolla tahdo toimia. Ja joo, tästä tuli nyt ihan pitkä. Okei, joka tapauksessa altisten aukio. Altispla. Mutta siis joka tapauksessa ikkuna on täynnä vettä ja varmasti kahto vuotaisi, jos tällässä taisi vettä. Mutta kun on lunta, niin ei täällä mikään pääse sisään. Toi ei ole kovin hyvin ei päälle. Joo, Mä pystyn todistamaan, että ikaukset eivät sittenkään ole niin huonoja. Tai no ainakin pystyn todistamaan, että uudet bussit on vähintään yhtä huonoja kuin ikaukset.